Matkalla ollaan taas hanhijahtiin ja pitkästä aikaa. Tasan vuosi on reissusta ja Pohjanmaalta lähdettiin. Otettiin siitä Viitasaarelta Juuso tuli tuohon meille ja sitten otettiin Kristiinan kaupungista Mika kyytiin. Kohta päästään laivaan ja tästä se jahtireissu alkaa. Siellä ottaa viikkari ja huomenna ollaan Ruotsin puolella ja siitä ajellaan sitten Kalmariin noin 500 kilometriä matkaa. Katsotaan, miltä siellä näyttää. Lähdettiin tiedustelureissulle ja Salamin Jani tässä kuskina ja lähdettiin vähän katselemaan, missä niitä hanhia olisi huomisella ja vähän suunnitellaan passihommaa ja jos saataisiin jotain havaintoja. Tuossa on ollut vissiin Jani joku hyvä paikka meille huomiseksi, missä olet nähnyt. Joo, siinä on karkea arvio varmaan, semmoinen 1,5 tonnia on Kanadan hanheja ja merkkariin sekaisin siinä alueella. Siinä on huominen passi, mihin mennään, niin se on tämmönen tulvinut sänkipelto, missä ne ruokailee ja viettää yön osa niistä linnuista, mutta pääruokamaa niillä on niin kuin meidän passista katsottuna selän takana about 500 metrin päässä on sokerijuurikas pelto, mikä on jäänyt naapurisännältä niin kuin nostamatta. Niin ne kaikki hanhet ruokailee siellä. Ja kun ne menee sinne sokerijuurikaspellolle, ne nousee aamulla mereltä. Osa menee siihen sokerijuurikaspellolle suoraan. Mutta osa toivon mukaan pudottaisi siihen meidän kuville, siihen tulpikolle. Ja päästäisi siitä sitten niitä ampumaan. Se olisi niinku plääni. Tiedustelureissu. Tuotti tulosta ja tuossa on varmaan joku 300-500 hanhia tuossa pellossa ja todennäköisesti tuo ihan missä nuo on, niin siinä on paikka meillä ja lyhyen aamulla kuvat siihen, niin siihen yritetään mennä sitten jahtiin. Katsotaan mitä huominen aamu näyttää, aika positiiviset mielet, jotain saadaan kameralle ja saadaan myös riistää reppu, mutta ei mitään huomiseen ja tässä Kalmari hanhi jahti lähtee käyntiin. Huomenta. Olipas hyvä tunne, että 5 tuntia ja nyt aamupalan tekoja. Kamerat ja kamat autoon ja sitten lähdetään kuvia laittelemaan paikoilleen. Lähdetäänpä hörppäämään vähän kevaliaa. Kellä aseelia? Kotona. Kotona? No niin, hyvä. Ei tuu syöttöhäiriöitä. Poika hitti, kuljin mä harhaillin. Älä kristalli jää. Viime hetken huolot, Juuso oli näköjään putsannut justiin nää. Kävi semmonen juttu, että mullahan perettä Extreme 400 ja semmoista lupaa, millä sen saa vielä ulkomaille, niin lähdin tämmöisellä Juuso antamalla Franssi Infinity 3, niin tämmöisellä, mutta tätä joutuu näköjään vähän pestä, että on ollut työkaluna. Pikku putsaus ja sitten lähdetään kuvia viemään. Katsotaan miten nämä pelittää. Uusi pyssy ja
kuje. Päästiin tänne kohteeseen ja täällä oli maja meillä paikalla. Viimeinen passiin, niin se oli vähän saanut tulta yöllä ja sitä piti vähän korjailla. Tuossa pojat kerkesi korjailla, kun meillä oli asehuolto siellä menee. Nyt laitetaan tähän kuvat tähän peltoon ja tämmönen löyhä uu, sanoi Jani, että tehdään noista kuvista. Tässä on niinku vettä tuossa, täällä on tuossa vesi, niin tähän kanakoita laskemaan. Niin ruvetaan laittaa kuvia ja sitten mennään valmistautumaan passiin ja yritetään saada kamerat tähän jotenkin hyvin. Katsotaan, tästä lähtee tosiaan hanhihommat käyntiin. Meitä on nyt 7 ampujaa, niin nyt on kyllä tulivoimaa. On tuossa Keski-Suomesta on 4 jannua ja sitten meidän autokunta niin kans 4. Ja Juuso ja Jani pillityshommissa vastaavana, niin katsotaan miten tää päivä lähtee menemään. Eteikä siinä muu turvallisuus ennen kaikkea. Selän taakseni ei saa ampua, se on naapurin puoli. Jos sinne putoo, niin mä laitan koiran sit hakemaan vaan. Mut kattokaa, että ne putois mielellään niin kuin tänne puolelle. Ja sit tarkkoja laukauksia. Ja ei tarvii ahneesti tätä poispäin lentämään. Toivon mukaan tulee uusi tilanne. Olette varmat hollit. Tähän aikaan vuodesta niillä on paksu rasvakerros. Joo! Ja sit tuli seis ja äkkiä reunamies ulos sieltä. Rami. Joo, me Rami, lähemmäs Rami. Joo, tuli seis ja sit hakemaan lintui. Ramille. Kiitos. Hyvä. Sena, älä kaada kamera. Moi. Morje. Miten menee? Hyvin. Vähän hiljaa. Ollut tosiaan tossa aamulento. Aika hyvä vaihto, mutta ei jostain syystä ota kunnolla tuli meidän kuville. Varmaan ristaalintua mennä, mutta ei jotain. Tää tuuli kyllä alkoi laittaa vähän tätä meidän kuvausturvaa, että saadaan minkälaista matskua on.
Saadaan me niistä pohjina pois. Kova tuuli. Mutta tuota, kytistellään vielä tässä tovi ja katsotaan mitä on päivän saalis. Aamu lähti hyvin hienosti käyntiin. Oli siinä ihan hyviä tiputuksia. Saatiin tuohon kuville netisti tiputettua niitä. Ja, mutta tuota, loppuporukka sitten on huidellut yli ja tuota, vähän vasemmalle kädelle on mennyt ja pojat pääsi siitä vähän ampumaankin tuolla sivusta. No, hommat jatkuu. Lento, mutta sitten jotain tapahtui. Hanhet ei enää tullut kuville ja meni vaan ylittäjiä. Mutta tuota, 16 hanheen reppuun ihan hyvä alku. Tulivoimaa oli kyllä takana, mutta itselläkin jäi aika paljon ampumatta näiden kameroiden takia. Mutta tuota, puretaan vehkeet ja laitetaan kantaa niitä autolle 500 metriä matkaa. Ja sitten mennään päivällisellä ja pötköllä. Ja katsotaan, jos yöllä sitten vielä villisikaa etittäisiin. No joo, kyllähän tuossa nyt saalista kuitenkin 16 muistaakseni, eikö nyt tullut. Ja pahimmoilleen vaan selän taakse naapuri-isännään, mihin ei lupaa saa, niin sokerijuurikas pelto, joka on jäänyt nostamatta. Niin sen 1000-1500 kanukkia sinne ne lappas. Ja vaikka yritettiin tuota muuttaa kuvaparveen ja tehdä kaikki temput, mutta tämä ei saatu sitten tota alun hyvän setin jälkeen niin ei saatu sit loppu, kun aurinko alkoi nousemaan, niin sit vaan oli selän takana juurikaspellon vaan niin paljon lintua, että parvi toisessa jälkeen sinne. Mutta aamulla oli kyllä muutama hieno tilanne ja kyllä saatiin ne siihen kuville, mutta sitten vähän muuttui. Ja tuuli kyllä, ihan järkyttävä tuuli. Joo, en mä varmaan ole kyllä ollut eläissä vielä noin kovassa tuulessa. Että oliko se puuskissa oli varmaan 15, että normi 8-9 metriä normi. Puuskissa ihan pirusti. Että oli ekstriimejä. Nehän oli edelleen ryhmän kanssa, kun tässä oltiin ja jätettiin noin A-framit tuonne, niin aamuhan alkoi sillä, että me saatiin nostaa ne pystyyn. Tuuli oli kaatanut ne. Ei onneksi ollut tuossa, kun pelättiin, että ne on tuossa keskellä peltoa. Mutta. Lähdetään nyt nylkypuuhin ja sitten käydään varmaan yön päällä vähän Juuson kanssa varmaan katsoa villisikaa. Niin, kyllä te yritätte revanssi ottaa. Aamulla pitäisi huomenna vähän parempi keli. Joo, ja mun ymmärtääkseni Juus oli ruokapelun löytänyt taas. Että mä olen aika luottavainen kyllä, että huomennakin pääsee paukulle. Niin. No niin, ei mitään. Toivottavasti Juusolla on ollut hyvä päivä tänään, kun se on etsinyt. Niin. Ei yhtään varmaan harmittunut. Ei. Terveen vaan Juusolle. Kiitos. Hyvä. Ei mitään. Hieno päivä. Elämä on jälleen näin. Jyllät on rintetyt sen. Pitkospuita pitkin kuljin mä harhaillen. Täällä kristalli jään. Lumiveistoksen nään, missä lie kotaan.